Ei teidän tänne pitänyt. Ah.
lähdetään siis sinne vaellusretkelle. Tarvitaan seimeen breving standi. Netheristä ei sitä löydy, niin sitten muulla tavalla. Tuonne päin matkataan. Mikä meistä tää on? Taas kerran mä oon kyllä tyhmä. Miks meni jonnekin tämmöseen paikkaan? Noniin. Jesus. Hei hei. Ai kyläläiset kuuluu tänne asti, herra Jumala. Mikä pomppu toi oli? Mä en tiedä miksi sä syöpäin lakii tänne. Saadaan lumiukkoja, kun on defenssi sinne, niin ai että. Joo, kiva. Taas Endyman. Mendyman Endyman. No niin, kiva. Saatiin se. Brevingstand oikeesti tärkeä, me hataisi niinku toi kyläläisille, että noi alennukset sille weakness puttinen niin zombin kautta. Joo. Thank you.
kun ei mitään. Hitto, mä haluaisin lumibiomin nopeusta. Vaillaan vaikka kuinka kauan, että mä löydän sen. Saatais tosta paikasta Lumilandia. Come on, lumi. Oho, mikä homma tää on? Ei hitto, just kun vittu. Pakko saada se paikka. Suoraan eteen. Vaikea ehkä löytää takas tonne kotiin. Mutta ihan sama. Vittu oikeesti jos ei löy. Mikä? Niin että mikä oli tää paikka? Okei, spawneri. Nää koodan jotain ylös. Juu. Vittu. Torchit nopee. Ei vittu, mä täytyy vahingon sen. Ender. Toi oli tää oikeesti tosi hyvä, että me löytiin tää farmi. Mä tarvisin mendingin vaan kuitenkin. Vittu. Niin, screenshotti piti ottaa. Koordinaateista. Jaha, pitäis nukkukin täällä. Pitäisikö koittaa shadereita? No, pitää koittaa. Ei. Tässä. Se. Uus renewed. Hyi helvetti, tää on oudon näköinen. Joo ei. Olisiko BHS? Tää oli mun mielestä hienoinen varmaan näistä kaikista. Tää. Olisiko Chocapic? Kärräiskö? Mitä? Mikä tässä valaistuksessa vikana?
tää normi on kyllä ihan hieno, vähän hienompi. Tuliks mä tuolta jo tänne? Niin sytkän jo. Tää ei vissi se isompi lumin biomi ollukin. Mut hyvä kuitenkin, että saadaan lunta nyt jatkuvasti. Sit vaan kotiin. Joo, vähän matkaa. Vielä kun muistais missä se on. Tähän niitä netherrackia silleen, että noin pystyy ampuu kaikki. Noin lumiukot ton tulee läpi silleen, niin muit mobei ei pysy turvassa samalla. Joo, mikä miestä tää on?
niin sieluhiekkaa tai... Oho, vähän possu. Droppasi se, kun mun piti lyödä sillä. Vitun kri. Kuusi. Wow. Pitää ottaa kyllä varmaan talteen nyt. Tuossa voi farmaa ihan kunnolla puuta, kun saa kuusia. Näitä lehtiä, niin saa taimenia. No. Hyvä vältä. Joo. Kohta mä kuvan videoa. Kohta. Varmaan väärä suuntakin. Missä se on? Pakko tsekkaa ne koordinaatit jostain. Miinus 148, 148, se olisi Keleton Spawneri. Vissi.
saattaa olla oikea suunta ehkä. Herra Jumala, mikä paikka. Fuck. Joo, ehkä mä nyt tonne menen liikaa riskeerattuna. Niin siellä on muuten skeletonspawnissa 148 miinus 148. Mun näitä mä kyllä tarviin. Olisiko saksi? Menisikö saksi? Ei kai. Ei kai sentään. Ja ne kuluu vielä. Niin muuten farmerissa antais. Joo. Sillähän pääsi hyvin alkuun. Mä antais farmerille. Ylipäätään yksille kurpitsoisille. Siis yksi kappale on yksi emeralta. Joo, tää timanttipikki kyllä viimeisiä päiviä voi tulla enää. Ne nyt on käytössä niinku nollilla. Minne sit niinku? What the fuck? Thank you.
valasin tää sen takia, että se olisi yövaloissa. Okei, täällä on se viidakko. Sitten pitäisi löytää vielä sisään. Tai ulos täältä.
Kasvumetsä. Joo, vähäks siistii. Hitto, kun ei sitä kirvestä nyt. Täällä vissiin. Mä tiedän kai. Tässä on kyllä kivat kepit. Etenkin siltä sun jousimieheltä. Missä se olikaan? Niin 200-500 eikä 500-200, voi vittu. Ei helvetti. Kumiski despawna, niin mä jaksan nappaa sitä. Se on semmonen pitkä semmonen viljelymaa, missä on pelkkää bankia. Se ois vähän keppejä. Ai ettei, sit vähän lumiukkoja. Mä en tarvitse
sieluhiakka aikana. Vittu, minne menee kieti? No netherackki ainakin tarvii. No niin, tälleen vähän. Tähän tämmönen, tähän silta ja siihen vartio. Tai vaikka tähän yksi semmonen vartio voisi tehdä. Eli tälleen näin. Ei kun tähän. Joo. Tälle vaan kaikki tosta eteenkistä. Kaikki syttyy tulee. Lakaa tai hiiri vähän.
Pystyykö Netheri laittaa lumiukon? Mietin. Tähän yksi tämmönen defense paikki. Tähän vaikka yksi tämmönenkin. Nää lurettaa näitä. Ha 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 ha!